tervetuloa taas uuden Build-videon pariin. Tässä jaksossa käydään nyt näitä alemman tason stealth-buildeja läpi. Mulla oli alkuperäisenä ideana, että mä teen pelkästään leveleistä 50 ja 75 nämä buildit, enkä tee sitä 25 niin kuin noissa loud-buildeissä tein, koska kun sulla on näitä erilaisia skillsettejä, mitä sä voit vaihdella, niin tämä ylin on aina auki, sillä on totta kai sulla aina se yksi skillsetti auki. Mutta sitten jos sä haluat tehdä erilaisia settejä, niin tämä setti 2 aukeaa vasta, kun sä oot levelillä 50, niin sä saat ton auki, ja setti 3 75 ja nämä loput 100. Et yleensä kun sä saat pelaamaan, niin sä tai mitä mä aina tein itse, niin mä pelasin itse sinne suurin piirtein 50 asti aina loud-buildeja ja loud-kenttiä, kunnes sit kun tuli se 50 täyteen, että mä sain tehtyä toisen setin itselleni, niin sit mä rupesin vasta kasaan niitä hiippailu-buildeja. Mutta jos on ihmisiä, mitkä käy infeimaama sittensä ja haluaa vielä niin kuin aloittaa sit ihan sillä siinä vaiheessa, kun saat useampi infeis-leveli, niin jos haluat ruveta aloittelemaan jo ne sun ekat pelit tai ekat kentät sillä, että sä käyt hiippailemassa, niin joo, siihen tarkoituksessa mä voisin tehdä yhden esimerkiksi 25 buildin. Mut jos sä oot ihan tuore pelaaja, niin mä suosittelen pelaamaan ihan niitä niin sanottuja laudikenttiä, että pääsee niinku peliin ylipäätänsä vähän sisälle, ettei heti ensimmäisenä hyppää niihin hiippailukenttiin, koska ne vaatii kumminkin vähän taitoa jonkin verran enemmän. Eli dodi! Voitais sit kattoo ihan niitä skillejä. Mä aloitetaan ihan perk-dekistä, niin jos on se Legacy Editor tai omistaa ton Clover Character Pack DLC, niin niissä tulee mukana tää Burglar perk-dekki, mikä on periaatteessa tämän pelin ainoa kunnollinen hiippailu perk-dekki. Mut jos niitä kumpaakaan ei ole, eikä jo hankkiakka, niin ilmaisena vaihtoehtona niin ehkä paras on sit ottaa tän Hacker perk-dekin. Se on ihan mitä itse tykkää. No, katsotaan vähän skillejä sitten. Et jos meillä tosiaan on se 25 levelin pildi, niin meillä on silloin se 30, joo 31 pistettä käytössä jo. Eli tonne pitäisi jäädä 89. Eli siinä tapauksessa mä otan Force Friendshipin basicin, että saadaan enemmän nippusiteitä, että voidaan sitoa noita siviileitä. Sitten mä otan Resilienssin basicin sen, että mä saan vaan ton transporterin auki. Hardware Expertin basicin, koska tää tekee kaikista porista niin hiljaisentista ei lähde ääntä, koska muuten joku saattaa kuulla sen poraamisen noissa stelteissä. Ja sit mä ei saa ton Drill Sergeantin vaan koskaan saadaan sitä aikaa pois. Ja nyt toisaalta mä mietin, että mitä mä ottaisin levelille 25, jos mä lähtisin vaan niin kuin ihan stelttaamaan ihan vaan ensimmäisen infeimin jälkeen. Niin mä päädyin semmoisen tulokseen, että mä otan Aceaan Chameleonin, että saadaan tuo Aceillä, että pystytään pikappaan noita, tai nostaa noita kaikki avainkortteja sun muita ilmat on maskia päässä. Sitten mä Aceaan Cleanerin. Aika outoa, koska mä en mene tässä nyt EMC:llä ollenkaan, mutta se selviää sitten, kun mä näytän sen kentän, minkä mä aion ekana hiippailla näillä skilleillä. Mä tarvin nyt lähinnä vaan bodypackeja. Sitten mä Aceaan Sixth Sense, että mä saadaan toi Insider Assets auki, koska sieltä saa noihin kenttiin kaikkein helvetin hienoja hiippailuroinaa kaikkia avainkortteja valmiiksi sun muita. Sitten meillä on vielä muutama piste. Ja tääkin on nyt vaan sen takia, koska mulla on nyt ihan idea, mitä mä teen siinä ihan ekaskeen tässä itselläni. Niin mä otan Scavengerin basicin ja Aceaan portapasavin, koska mä tarvin sahaa siinä. Selkeä mä otan Duckan coverin basicin ja Inner Pocketsin basicin, että mä saan enemmän konselmenttiä irti mun melee-weaponseista.
Ja tuolla lopulla kahdella pisteellä, niin mä pistän parkourin basicin, niin saadaan vähän liikuta nopeutta. No niin, eli katsotaan sitten pyssyt ja varusteet. Yleensä näissä hiippailukentissä mä vaihdan throw up ja jonkun minkä tahansa muun kuin jonkun mikä räjähtää. Esimerkiksi nämä ilmaiset community itemin kortit on ihan hyviä, koska jos käy semmonen vahinko, että se on hasee, varsinkin jos on defaultit näppäimet, kun primary ja secondary on ykkönen ja kakkonen, ja sitten kun sä klikkaat vahingossa kolmosta, niin se heittää granaatin. Niin sen takia mulla yleensä on joku semmonen niin sanottu hiljainen heite yleensä tossa noin. No sanotaan, että jos menee sillä ilmaisen hacker perk tekijä, niin sitten ei mitään hätää, kun tohon tilalla on semmonen pocket EMC jammeri, mutta pyssyyks, niin ihan tää perus aloitusklokki, koska siihen on, kun sä aloitat peli, niin sulla on yksi kappale näitä budget suppressoreita olemassa, minkä sä voit lyödä tähän, että sä saat jonkun vain menetun pyssyn itsellesi. Ja sit sekundarissa, tai anteeksi primarissa, mä käytän, jos on se Sokolin character pack, tai sit se legacy editor, niin siinä tulee mukana tämmönen Aasbaal. En nyt muista millä nimellä tää on base gameissa, mutta tähän ja tästä löytyy, tähän löytyy valmiina tonne prototype parille, niin tähän tulee aika hyvä konsilmenttio tolla. Mut jos ei oo sitä, niin ihan perus akimpo-pistoolit vaan primariin. Ei tarvitse vaimentaa sen, että meinaa käyttää, niin se tiputtaa ton konsilmenttoon minimiin tohon kolmeen. Mutta, koska mä oon tehdä tästä vähän erikoisemman tästä ekasta keikasta, niin mä tarviin siihen sahan. Ja jossa mulla on Silent Motor ja Sharp Blade. Ja nää oikein nää tulee vaan tossa Butcher Modpackin mukana tulee nämä. Että toi Silent Motori sen takia, että tästä ei lähde ääntä. Tai lähtee, mut ei niin paljon, niin tää ei herätä koko kenttää, kun sä sahailet jotain. Ja Sharp Blade, että mä saan yhdellä napautuksella esimerkiksi depositeboksit auki. Ja koska nyt mulla toi detection riski on noin saakelin korkealla, niin mä otan secondariks tän Bernetti 9 pistoolin, jossa mulla on, missä se nyt on tuolla? Saa istiänsä tämä suppressori, eli ainoa suppressori, mistä ei tule konsilmenttipenaltia ollenkaan. Ja plus kolme konsilment boosti. Näitä nyt tuskin kerran aloittelijalla on näitä. Nämä on aika harvinaisia tippumaan noista koroteista nämä boostit. Mutta jos löytyy, niin tällaisen saa ihan tuonne inhimilliseen 13, mikä on ihan niinku aika dilvittää. Deploymentissa me otetaan tosiaan noin bodypackkeissi, koska meillä ei muuta ole. No meillä menee toiveenpombatti ihan hyvin. Oh, käydäs kattoo mitä stelttaa minne onnistuu tällä skillsetillä ja näillä varusteilla. Eli kentäks me valittiin ihan perus bank heisti. Ja tähän mä teen nyt pre-planningin, koska nyt mulla on se Insar Asset skilli, niin mä saan täältä kaikkea Insar Help, eli mä saan mennä keycardin valmiiksi, jolla me saadaan auki toi kamerahuone. Tässä kaikkea muuta, mutta sitten kun mä oon tätä viimeksi tehnyt Emma Walt Keyta, mä en tarvi. Dead Tropeista laitetaan yksi ammopäkintä sahaa varten. Tässä muuta hyvää mä tänne tarvittais. Pistäis meille pari spaikämiä tänne. Nähdään vähän missä noi vartijat liikkuu. Tori, käydäs kahtoo mitä äijän käy. Okei, tässä on se mua jalppaa. Mulla on noilla potella fast handi, niin mä pikkaan sun muuta nopeammin kuin normaalit ihmiset, mutta aha, kamerahuone ei oo tässä. Eli se on tuolla toisella puolella. Noin kaksi idioottia saa olla vetää. Aha, kato kamera.
Eli periaatteessa sillä Sixensillä mä olisin voinut tulla, tai sillä yhdellä skillillä mä olisin voinut tän tulla nappaamaan, ja mä laitan maskia päähän, mutta ei se nyt näin. Kamera pois päiviltä. Sorry, was beating my chest to feel like a real man. Hit the button. Sitten alkaakin se kaikista pitkäveteisyys, eli saada nuo kaikki vartijat semmoisiin paikkoihin, niin saadaan tapettua turvallisesti. Tää on yksi, jos tuolla ei josta nojailija. Älä jää jumiin, älä jää jumiin. Hyvä. Tohon ei näe. Ellei tohon ilmesty semmoista äijää, mikä nojailee tohon seinään. Dodi, olisiko se tonne? Tää kopihuone on yksi hyvä paikka, mihin näitä on hyvä teilla. Ja syy, miksi mulla on bodypackeissa ja ECM-sijaa, niin täällä joutuu vähän, varsinkin kun nyt kun tän yksin hiippailee, niin täältä joutuu noita, ikävä kyllä, noita hemmetin siviileitä teilaamaan sieltä sun täältä, että tän saa tehtyä niin nätisti. Missä meni se yksi juttu? Tossa toi. Kato, perhos tuli täältä. Et tullutkaan tänne. Koska täällä on yksi asia, mitä myös ECM ei pysty pysäyttämään. Täällä on kaksi paniikkinappia. Toinen on tässä heti seinän takana ja toinen on tuolla pankkivirkailijalla tiskin takana. Eli ne jos... Kato, käykö nää hyvät? Ei, tule. Yes. Koska ne pystyy painamaan näitä paniikkinappuloita vaikka olisi ECM päällä, mikä normaalisti blokkaa kaikki hälytyspuhelut sun muut. Me yritetään tekemään tää ikävä homma. Minkäs teet? Tässä on veemä, niin tää yks ponnahtaa aina tälle tonne. Ja tässä saattaa seistää kaksi siviiliä, niin nyt mulla kävi tuuri. Ja tässä on välillä sinne ihme nojailijatyyppi. Nyt mä oon siivonut tän puolen, niin ne ei pääse tähän paniikkinappiin käsiksi. Mun tarvii enää huolehtia enää noista tellereistä. Joten... Wow. Tää on perseetä kuin ECM. Et mä en pysty estämään sitä, että jos joku rupee soittaa. Sori. Mä en pidä tosta siviilitten tappamisesta näissä kentissä, mutta nyt se on pakko myöntää, että se on aika välttämätön paha. Et mun mielipide, että näissä pitäisi tulla isompi penalti näistä, jos sä tappaa mut siviiliin näissä kentissä, mutta nyt lyödään. Pora pörisemään. Ja nyt koska mulla on tää silent motor tässä sahassa, niin mä pystyn ihan huoletta sahailemaan näitä jokaiselta ATM:ia auki. Mutta jos mulla ei olis sitä hiljaista mottia tässä näin, niin jos tuolla liikkuu siviileet tuo ulkona, niin ne kuulis kaikki, sä tekis hälytyksen. Halvi on auki ja nyt ruvetaan sahailemaan. Ja nyt tosiaan kun mulla on ne sahauskillit täynnä ja se tuo terävä sharp blade, niin yksi pieni napautus se on sillä auki. Ja tässäkin huomaat, että hyvä tuo on tuo silent motori. Et periaatteessa täällä kyllä, mun mielestä jos täällä pankin sisällä olisi joku siviili, niin jos ei olisi huomannut, niin se kyllä kuulisi tämän sahan. Mutta noi kaikki, jotka tuo ulkopuolella tuo kadulla liikkuu, niin ei nyt kuule tätä. Eli se mitä mä oon monesti nähnyt, näissä telteissä, mihin on niin kuin hyvin helposti ihmiset sen kussu, on siihen, että ne on mennyt tähän asti mennyt kaikista hienosti. Siellä on jollakin, milloin ei ole sitä silent-motoria sahassa, ja se rupeaa sahailemaan näitä laatikoita, ja sitten tuo kaikko, siis se hälyttää tämän koko kaikki siviilit, ketä vaan tässä kentässä on. Ja kun ne pystyy vielä siviilit juokseen kentän ulkopuolelle sellainen piilo, että sä et saa niitä enää edes kiinni, ja sitten kun ne soittaa sieltä, niin sun steltti meni siinä. Että se vituttaa, kun oot ensin vartin verran tehnyt töitä ja sitten joku kusee sen yhdellä sahauksella. Niin. Hyvä nyrkkisääntö on se, että jos meinaatte näitä aukoa steltissä, niin joko sitten pikkaatte nää käsin tai sitten hommaatte ton silent
motorin tohon. Se on sinänsä helppo, että se ainakin Legacy's niitä tulee, niitä on valmiina sun inventorissa siellä yksi heti. Sitten on tää hauski osuus, tää päkien kuskaaminen. Viimeinen päki. Excellent, brothers. Siinä oli Dead Sentence Bank Heisti levelillä 20, tai leveli 25 pisteillä. Dodii! Eli katsotaan sitten se leveli 50 pulti tähän, eli mä otan Confidentin basicin, mikä nostaa tota mun sen, kun mä huudan noit siviilit alas, niin sitä matkaa, minkä päin mä pystyn niitä huutaa, ja sitä tehoa, että ne menee helpoin maahan, niin se nostaa sitä 50%. Ja sitten mä otan Stockholm Syndromin basicin sen takia, että ne pysyy sit pitempään alhaalla, kun saatte kerran huudettua alas. Sitten mä oonkin ovella ja mä otan ton cleanerin acein pois tässä vaiheessa. Sitten mä otan ACM Overdriven ja otan ACM Specialistista basicin ja avataan vielä ton parkourin pois, että mä saan aceattua sen. Eli nyt mulla on parhaat mahdolliset ACM jammerit. Ja tota yhtä pistettä mä nyt en tässä vaiheessa käytä yhtään mihinkään vielä. Eli tää oli vähän hassu, kun mä tein tän näin, mutta mä tein sen just sen takia, koska toi eka heisti oli mitä oli, niin mun piti tehdä vähän spesiaalimpi siihen. No niin, kaataan sitten vielä tämä viimeinen osio, eli se 75 asti, eli 31 pistettä pitäisi jäädä tuonne sivuun. Eli mä eissaan nämä kaikki loput, sitten mä otan täältä Technical Engineeristä Third Love ja Ecocentrin, vaan sen takia mä saan tuon Jack of All Tradesin auki ja eissaan sen. Eli sitten meillä on vielä 5 pistettä käyttämättä, niin mä otan ton Second Wingin. Joka on metsä semmoista saattu. Ei mitään, mä otan parkourin sitten. Vähän liikuntanopeutta ja sitten vielä 3 pinnaa, niin mä pistän Kickstarterin basic, niin saadaan. Ajattelin jo, että se starttaa automaattisesti se porra. Et vois vaihtoehto käyttää se 3000, mä saan 10%, tai sitten mä käytin 3000, mä saan 20% chanssiä, että se starttaa itsestään se porra. Mutta tässä otetaan, tää on jo ihan semmonen pätevä, tää 75, tällä pystyy ihan täysin stelttaamaan tota kenttiä. Ja nyt kun mulla on se Jack of All Trades, niin mä pystyn ottaa ESM toiseen, vaikka bodypackin toiseen, tai sitten voin ottaa sen ammopackin valmiiksi sitten, eli mukaan sitä sahaa varten. Ja tosiaan sitten pyssynä tässä voi käyttää ihan noita tota perusaloitusklokkia, ja sitten vaikka tyyliin just noin tuplapistoolit, niin sä saat sillä sen tuonne minimielisteen 3 ton detection riski. Mutta tästä 2 viimeistä mä nyt en jaksa mitään stelttivideoa tehdä, kun se menee ihan täsmälleen samalla lailla melkein kuin noi se ensimmäinenkin. Mutta tässä oli taas tämmönen video. Toivottavasti tykkäsit. Kiitos kun katsoit ja ei muuta kuin ensi videon pariin.